Eli tosiaan nyt ollaan tuossa temppariporukan kanssa, meidän temppariperheen kanssa puhuttu paljon siitä, että haluttaisiin alkaa tekemään sellaista kesäsarjaa ja miksei jos homma lyö läpi, niin miksei sitten kuvattaisi vähän enemmänkin. Ja... Meidän kyyti saapui nyt Pakkailaa. Tavarat tonne, päästään leirintään. No niin, löydettiin tästä meidän leiriytymismesta. Päästiin perille ja tähän me sit pystytään meidän koti seuraavaksi 3 päiväksi. Mikäs kuormajuusta sieltä tuli? Kunnon aasi. No niin, sit lähdetään kuvailemaan aftermovia. Täällä ehostaudutaan. Ja siinä meidän kameramies saa tää laitteet valmiiksi. Ei Joonas tykkää, aina kun vittu toi musa tulee, niin molemmat rupeaa valmiin. Älä, joo. Mutta siis onhan Joonaskin ehkä vähän alkaa tykkää tosta musasta ja... No okei, eihän Eerikakaan tykännyt tosta, mut niinku... Se oli hauska, kun sekin sanoi, että se on semmonen iskelmätyyppi ja se vihaa sen ennen tollaista musiikkia. Nyt ite on vaan luukuttanut sille aina. Niin. Jos ollaan meillä oltu Poreammessa, niin aina vaan kunnon teknot ja muut soimaan, niin se alkaa ehkä vähän lämpeämään sille. Te ootte kyllä ollut tosi tiiviisti yhdessä. Ja siis joo, no, nyt on tullut aika paljon lomailtu, niin mä oon ollut Tampereella just varmaan puolet ajasta ja siinä nyt on vähän tullut silleen. Joo, okei, eli sulla on ollut hyvää aikaa kouluttaa sitä. Mikä teidän niinku homman nimi nyt sit on? No siis, en mä oo silleen miettinyt sitä ollenkaan, mutta niinku me vaan hengaillaan. Me ollaan molemmat, just sen takia mä niinku siitä tykkään, koska me ollaan molemmat niin rentoja eikä mietitä sille asioita. Et ei mun oo ikinä tarvinnut suuttua sille mistä, että me voidaan vaan olla ja nautiskella ja se menee niin luonnostaan tavallaan. Sen takia senkaan on niin helppo olla ja sinne mennä ja se on vaan silleen, tuu meille ok. Siis mä oon kyllä huomannut, niinku siis te ootte tosi paljon yhdessä ja sit mä oon miettinyt sen takia, että niinku, mikä toi teidän homman nimi nyt sit on. Ootteko te yhdessä vai oot sä miettinyt sitä asiaa? Ei me niinku seurustella. Joo. Kyllä me niinku tapaillaan. Haluisit sä seurustella sen kanssa? No joo, totta kai, mutta en mä tiedä niinku missä vaiheessa. Mä vaan menen sen mukana ja sit katsotaan mitä tapahtuu. En mä ota stressiä siitä. Mä oon kyllä nopea Nyt ruvetaan kuvaamaan. Meillä on ihan hauska meininki. Just sieltä tultiin tänne varmaan tunti sitten ja saatiin teltta kasaan. Ei mennytkö joku tunti siihenkin. Mutta hyvä keli, positiivinen mieli. Ensimmäinen kalja, Karjala. En mainosta. Mä voin kato. Mä sain tästä sitten sen sukupuolitaudin, enkä vittu oo tehnyt kenenkään kotona yhtään mitään. Se on niinku ihan vaan. Siis mä niinku tutustuin Joonakseen Pauliinan kautta silloin Risuun. Okay. Ja siis tänään nyt niinku juhannuksen alla. Juhannushan on semmonen niinku rakkauden juhla. Niin, juhannustaikoja. Niin, juhannustaikoja. No mä ajattelin tehdä... Ei, mut sit mä just mietin sitä, että siitä tulee just tasan 3 kuukautta, kun ne niinku Risun kanssa niinku tavattiin ja periaatteessa alettiin saman tien niinku tapaileen. Niin mä en tiedä, mä oon oikeesti semmonen sitoutumiskammonen ihminen, mut mä mietin, että pitäisikö oikeesti virallistaa tää suhde. Asu pyörällä. Kovempaa. Sä et ehkä tiedä sellaista asiaa, mutta me tavattiin tasan 3 kuukautta sitten. Mitä helvettiä? Ja oikeastaan saman tien alettiin tapaileen. Ja mä olen miettinyt tällaista asiaa, että haluaisitko sinä alkaa minun ei-orjaksi, vaan siis vakiorgiaksi. Sinä istunut tästä lähti Joonaksen syliin. Näin niin kuin
virallisesti. No niin, äijät, kohta mennään. Mitkä fiilikset on nyt? Helvetin hyvät. Krisulla on jo vielä valjaita Joonaksella just päällä. Taas meille laitetaan... Eron sen takia se ei ostanut mulle valjaita, se osti vaan lipun alas. Kuma. Eli Joonas ja Krisu on valmiina hyppää. Krisu tärisee ihan saatana. Krisu pelottaa. Krisu, Tää on ihan mikä vitu. fiilis? Mä en oo ikinä ollut näin korkealla saatana. Okei, voitte halata nyt toisianne. Jalat paikoillaan. Ja lähtölaskut. 3, 2, 1. Naha alhaalla. Kiitos. Kiitos. Mitkäs on fiilikset nyt? Helvetin hyvät oikeesti. Mitäs Krisu? Ei vaan niinku uskoa miten kovaa se niinku meni, mutta vittu että on helpottunut alas. Oliko siistiä? Oli ihan vitu siistiä. Ränkkä! Joo. Kuset tulee ihan just housuun. Toinen on niinku tammikuukin helmisukko aamujen. Joskus kauka palmu on täällä kanssa. Veto on irti. Veto on irti. Sikasisti vasta videolla. Hei, terkkui kaikille paljon. Menkää Temptation Islandiin, niin teillä on hauskempaa. Mennään tuonne maailmanpyörään. Oi vittu. Mitkä fiilikset? Ihan hyvät. Juoma mietii. Maailmanpyörästä on niin siistiä. Mä oon aina oikeasti. En oo ikinä käynyt. Pelkkää näköjään pimeitä. Ei pimeitä. Pimeitä paikkaa. Kuinka pimeää täällä on sinun mielestäsi? Pimeää. Mitä luulet? Järkä. Onko nyt valoisampaa? Ai, täällä on mä annan kirkastua. Montako kertaa? Nyt lähdetään naiset sotaan. Oi. Meni ohi päästä. Ensimmäinen meni toinen. Tää menee sitten ihan omaan käyttöön tää persekuva. Elikkä siis pelin nimi on se, että Floor is Lava. 4 ihmistä joukkueessa. Ja sit niinku jokaisella on yksi huuto, että Floor is Lava. Ja sit toisella joukkueella, niinku, että me huudetaan, niin sinisillä on 5 sekkaa aikaa pelastautua, koska maa on laavaa. Pitää... Oletko me valmiina Mappe? Ei kuule. Siis, mä en tiedä mitä tää Arttu aina kuiskaa niille, mutta vaan jatkaa tyylisesti kävelyä sillä Arttu selässä. Joo. Juokse. Miltä tuntuu, kun vedit ystäväsi kuolemaan? Tipuitte molemmat laavaa. Ootko huomannut muuten mikä sulla on täällä? En oo kyllä vielä huomannut. Kato. Tommonen löytyi. Mä ymmärrän, miksi se löytyy. Ja sit... Joo. Erika huusi äsken, että Floor is Lava ja tää vitun apina ei päässyt turvaan. Elikkä 1-4. Tuvallasta. Se oli ihan kun se oli ok. Oli näin hyväksytty. Epähygienisellä alueella. Missä
Siis Pauliina osoitti tässä niinku uskollisetta joukkoilla, vaikka järjestysmies häntä kielsi hyppäämästä, niin silti hyppäs. Johtaa nyt tällä hetkellä, mut siniset haloo revanssin. Vastakkain, nyrkit vastakkain. Voit! Eli meidän skapa on nyt siinä vaiheessa, että kaikki muut on käyttää oman muutonsa paitsi Ari. Missä Jonne on? Missä Jonne? Tää rankastaa punaiselle tappioksi, koska yksi pelaaja on poissa ja se on jäänyt laavaan. Ai vittu! Siniset voittaa, koska Jonne ei ole paikalla ja hän on kuollut. Oi vitun elämänteli! Kovemmin, nopeammin! No niin, joo. Elikkä siis tänään meikä aikoo olla tässä raivo kunnossa. Minä meinaan vetää tuota verikin loput naamaani. Minä vedän muiden juomat, minä vedän kaikkien juomat ja ainakin ensimmäisenä omat juomat. Ja Jonnen sanontoja, osa 1. jos ei joku tiedä kuka Jonne on, hän on Mr. Elämän peli. Mä sanon, että haippi taimi. Next leveli. Elämän peli. Mirkku. Tunnetasolla. Ajatuksethan ne on aina mielessä. Jonne. Hefe-toimintaa. Minkki. Tekilaa ja TV-viihdettä. Vedetään lone päihin. Kuulostaa aina tutulta. Eikö se ollut aika pitkälti 3 viikkoa niin siinä? Joo, kuulostaa tutulta. Nyt vihdoin ja viimein saa usukattua mun kullan tonne torniin. Janne saa ihan sikana apua. Antakaa viimeiset haastattelut. Siis pelottaa ihan niinku mihin mä oon lupautunut oikeesti. Mulla vielä kiinni täältä, että pääse vielä lähtee, mutta pitäkää sitä harausta. No pidä sun selän, onks pitää sen tiukasti kiinni? Joo. Onks kamera ok? On. Ei vittu. Oikeesti apua, mitä vittua ollaan tekemässä. Ei. Oli kyllä siistiä. Oikeesti. Erika, onko sulla jotain sanottavaa? Tää on parasta. Parasta just nyt. Maailman parhaat festarit, missä mä oon ikinä käynyt. Nämä ihmiset, kenen kanssa mä oon täällä, ne on helvetin ihania. Sinä tulit tänne ilman parisuhdetta, sinä lähdit täältä parisuhteessa. Kannatti lähtee. Parempi on niin ensi kerralla. Festarit meni ihan hyvin. Ääni on niinku about lähtenyt, mutta kiva on ollut. Meni kyllä aika loistavasti nappiin, että ainakin niinku siltä määrin mikä tämänhetkinen olotila on, että ilmeisesti hauskaa on ollut ja kostea viikonloppu takana. Muistikuvat on vähäiset. Festarit oli hyvät. Silmät on Syvät. Silmät on syvät. Odotukset oli tosi kovat ja todella suuret. Mä mietin pitkän aikaa sitä, että mitä helvettiä mä tuun tänne edes tekemään. Okei. No mulla oli ihan tarkka visio, mitä mä tuun tekemään tänne. Mä tulin tekemään tänne uutta sarjaa, Tekilaa ja TV-viihdettä. Ilmeisesti on tullut aika paljon maisteltua kuppia, liikuttua, höyryttyä. Ei vaan liiku enää yhtään mitään päässä.